Tervetuloa Mad Ventures ruokaohjelmaan makumatkalle maailman yrjöttävimpiin keittiöön. Nyt olemme mini Mad Cookissa ja pysähtyneet nimittäin kambodsalaiselle roadside stallille, jossa näin snagarinomaisesti rekkakuskeille ja muille tiellä matkustavaisille tarjoillaan erikoisia ruokia. Ja kambodsalaisena erikoisherkkuna meillä on... what's the name? Angkor. Angkrong. Angkrong. Angkrong eli lentomuurahaispaistos. Valmistusohje. Nyt pikku kotikokin ryhmykyttyrät ja ihraperseet. Heittäkää ne kynät nurkkaan. Reseptihän löytyy netistä www.madventures.tv. Mutta voin nyt kertoa lyhyesti, että tämä vain paistellaan öljyssä, laitetaan hieman mausteita. Älkää kysykö minulta, sanoi tuolla kambodsalainen ystäväni, en ole nainen. Vain naiset tekevät täällä kuulemma ruokaa, miehet ovat tekemässä bisnestä. Joten siitä syystä emme nyt ihan tarkkaan tätä osaa teille kertoa vielä. Mutta tämä lentomuurahainen paistetaan öljyssä. Kuulemma pistää pirun kova, eli kun lähdette nappaamaan niitä ampiaisia tai lentomurkkuja, olkaa varovaisia. Älkää päästäkö niitä perkeleitä päälle. Nyt syömään. Ja pidemmittä puhetta, roskapuheet nyt sikseen, käymme KSP pariin. Kumpi meistä, minä vai Tuomas, on vetävä sisäänsä pistävän lentomuurahaisen? Oletko valmis? Olen. 1, 2, 3. Mulle sanottiin just, että sakset voittaa aina. No niin, Näet se ton. Siinä se amppari tai murkku on, ei saatu paksun khmerin takia selvää, että mikä se on, mutta näin se lähtee suuhun. Todella hyvää proteiinin lähdettä. Mä uskon, että jos kaikki rupeais vetämään tämmöstä, niin sikanautaa ei tarvis kasvattaa. Eikä myöskään sitä myötä tehotuotantoa tehdä. Testataan. Ai! No, miltä maistuu? Nyt on oikeesti todella hyviä. Ne on niinku sipsejä. Ihan mielettömän hyviä. Hey, this is really good. Yeah. Good. Yeah. Good taste, man. Yeah. Se on niinku oikeesti nää maistuu niinku... Nää maistuu jopa niinku kajun Pringleseiltä. Kelaa kajun Pringleseiltä, sä tuut tikkaan näistä tosi paljon. Anna mulle heti. Ei, mä käännän kameran kohtaan ja näytän sulle, että vittu kuinka paljon sä tuut tikkaan näistä. Sä vedät näitä kourallisia. Kiikatkaa nyt näitä. Lentomurkkuja. Anna mulle kamera, niin sä voit vetää vähän. Ei se päällä. Vaan rekille. Mä panin sen vaan pois. Nyt maistetaan. Ja ei kun syömään. Eikö se ole ihan mielettömän hyviä? Kajun Pringlesejä. Todellakin. Nyt tiedätte mitä tehdä kesämökillä sille muurahaispesälle. Ei kun murkut eli muikut. Hallintaa ja keittiöä. Tää oli Pika Mad Cook. Kambodsalainen tienvarsi räkälä kuittaa. Angkron. Suosittelen näitä mitä lämpimimmin kaikista rankimpiin syyskaamos masennusten aiheuttamiin ja sitä seuranneiden torvisessioihin lisäämiin mässypärinöihin, raakoihin sellaisiin sekä myös jokaiselle Mekongin travellerille. Angkron, lentomuurahainen.